illan puhujaksi siellä. Mutta mennään eteenpäin. Tervetuloa tähän kirjan julkistustilaisuuteen. FinWatch hävittäjälentokoneesta on kysymys. Ja näitä nyt on. Tämä kirja on tullut ensimmäisenä tästä syksyn kirjoista painosta, ja sillä tavalla näitä on tuolla odotellut lähettämistä niin jonkun verran, ja niitä sitten keskiviikkona alkoi lähteä tilaajille. Saadaan vielä tämä esitys pyörimään. Tähän tosiaan tausta tällä asialla on se, että mä olen tuossa 10 vuotta ollut mukana tuossa myrskyprojektissa, ja niin kuin tiedetään, myrskyssä on FinWatch-moottori keulalla. Ja myrskyprojektin yhteydessä sitten on tehty vertailua muihin FinWatch-koneisiin, ja erityisen kiinnostavia on ollut tietysti niin Curtis Hawk, joka meillä oli Suomessa käytössä 44 kappaletta, ja joihin samoja moottoreita käytettiin, joita ostettiin Saksan sotasaalisvarastosta. Ne suurin piirtein kaikkiin Curtis Hawkeihin, jotka vielä siinä vaiheessa oli jäljellä, niin vaihdettiin tuoreemmat moottorit, kunnostetut moottorit. Sitten mielenkiinto on ollut myöskin naapurin, eli Ruotsin Severskin hävittäjiin, ja sitten hän tekivät vähän myrskyn kaltaisen koneen, eli tämän FFVSI22, ja sitten joka on niin kuin tavallaan myrskyn kaltainen sekä rakenteisena tämmöisenä vähän niin kuin hätähävittäjänä. Ja sitten vielä Australiasta löytyy toi Boomerang-kone, joka on kanssa semmoinen hätähävittäjä. Eli Australiasta alkoi epäillä, että jos toi Euroopassa tuo sota syttyy, niin heitä ei Englanti kykene auttamaan. Ja sen takia alkoivat jo 35-36, niin alkoivat pystyttää ilmailuteollisuutta paikan päälle. No sitten, kun tähän kirjaan mentiin, niin sitten löytyi vielä pari muuta tärkeää FinWatch-moottorilla varustettua hävittäjää, eli Grumman Wildcat, tukialushävittäjä, ja sitten Vultee P66 Vanguard, joka sillä tavalla liittyy tuohon naapuriin, että sen koneen ainoa alkuperäinen tilaaja oli Ruotsin ilmavoima, 144 kappaletta, mutta yhtäkään Ruotsi ei saanut, vaan ne meni sitten Yhdysvaltain ilmavoimille ja sitä kautta sinne, minnekä nuo koneet nyt sitten enimmäkseen muutenkin menivät, eli Kiinaan. Tämä kirja, mä olin pitemmän aikaa kirjaa kirjoitellut, niin kuin näkyy, niin mä 6.11.2020 niin kuin pannut kirjan alulle. Mutta sitä ei voinut viedä loppuun, koska Boomerangista oli niin hatarat tiedot olemassa, eli ei pelkästään Wikipedian perusteella pysty kirjoittamaan. Sen takia sattui sitten tulemaan viime vuonna markkinoille tämmöinen Joe Vellan kirja, Aircraft Project of the Commonwealth Aircraft Corporation, eli tuommoinen 2 tuumaa vahva puhelinluettelo, jossa on kaikki tämän CAC:n projektit alkaen siitä Virraveistä, mikä heidän ensimmäinen koneensa oli, joka oli Harvardin kopio tai lisenssillä valmistettu Harvardi, ja kaikkien muiden koneiden läpi ihan niin kuin viime vuosiin, milloin siellä on silloin vielä oma ehtoista projektitoimintaa pyöritetty, siis suihkukoneen aikakaudelle asti se kirja käsittelee, mutta tässä muahan kiinnosti vaan niin kuin aika suppea pätkä. Joo. Ja sitten tosiaan rupesin kirjoittamaan työnantajan historiikkia niin viime vuonna, niin sitten tuossa kesällä rupesin mietiskelemään, että pitäisikö keväällä mietiskelemään, että pitäisikö tämän ilmailukirjoituspäivälle joku kirja saada tästä aikaiseksi, ja otin sitten tämän kirjan ja rupesin kirjoittamaan sitä vähän niin siinä mielessä, että onko erilaista kirjoittamista niin kuin entisen tietotekniikan liiton historiikin kirjoittaminen kuin ilmailuhistoriasta kirjoittaminen. Tämä oli vähän niin kuin hermolempoa välillä siitä toisesta hommasta. Ja tosiaan niin sisältö esittelee tuon moottorin, sitten FinWatch-hävittäjät, sitten on vähän vertailua, ja sitten
Hyvin lyhyesti esitellään myöskin FinWatch Junior-hävittäjät, jossa meillä myöskin on suomalaista tuotantoa, eli Fokker D21 varustettuna FinWatch Junior-moottorilla ja sitten tietysti tuo lähtee. Tämä kansikuvakysymys oli auki hyvin pitkään ja mulla ei ollut hirveän hyvää kuvaa, niin tämä on nyt ilmailumuseoyhdistyksen Saksan matkalta täältä syksyltä kuva. Siinä on, niin kuin näette, niin siinä on Focke Wulf 190. Näyttäisi olevan, mutta oikeasti tuolta Kuaksin niin siellä hallissa, niin tämä on Jurga MJ80, eli sodan jälkeen joskus 90-luvulla rakennussarjana rakennettu osin puurakenteinen Focke Wulfin näköinen kone, jossa keulalla on FinWatch. Ja sen takia se pääsi tähän tuollaisena kuriositeettina kirjan kanteen. Tuli pahan punavärinen kansikin, kun se on museossa. Tämä ei ole museossa, vaan tämä on yksityisen omistama kone siinä vieressä hangaarissa, jota näytettiin meille myöskin. Siellä oli suihkukoneita ja tämä oli nurkassa. Siellä keskellä oli semmoinen pyöritettävä iso lava, että saadaan kääntyä kone sillä tavalla, että se voidaan rullata ulos. Ja tämä oli niin kuin siellä nurkassa, mikä jäi sen ympyrän jälkeen. Niin ja siinä on jotain ongelmaa ollut, sitä näkee, että se tiputtaa öljyä ja sen verran mä kuultiin, että tuli semmoinen ristiriitainen käsitys siitä, että onko tuo 1:1 vai onko tuo 7:8 ne kone. Wikipedian mukaan se pitäisi olla 1:1, mutta sitten meille kerrottiin, että potkuri on erikoisrakenteinen, koska se on halkaisijaltaan pienempi kuin normaali potkuri. Se on potkuri. Ei, se on rakennussarjakone. Joo, no replika tai rakennussarjakone. Ei se oikeastaan replika, koska ei ole tehty alkuperäisen. Niin. Näköinen. Siis onhan, sehän sama kuin tämä Flugwerk FV190, jota kai parikymmentä vuotta rakennettiin, joka on myöskin Focke Wulfin näköisiä sillä erotuksella, että tonnin kevyempi ja 1000 hevosvoimaa enemmän tehoa. Joo. Merkitys taas edelleen. Kyllä, kyllä. No FinWatchista, niin senhän juuret ulottuu tuonne vuoteen 1925, jolloin Pratt & Whitney niin ryhtyi lentokonemoottorien valmistajaksi. Että se oli työkaluvalmistaja, työstökonevalmistaja ja sinne siirtyi Wrightilta porukkaa ja pantiin hyvin nopeasti. Niin moottorituotanto käyntiin. Ensimmäinen moottori oli WASP, eli yksirivinen WASP. No, ne rupesivat sitten tutkimaan mahdollisuutta tehdä kaksirivinen moottori. Kaksirivisyydessä oli etuja. Se kävi tasaisemmin. Se antoi enemmän tehoa ja sitten pienempi otsapinta-ala. Olikohan 34% nyt noin lonkalta sanottuna. No, prototyyppimoottori oli aika iso, 2300 kuutiotuumaa, 37,7 litraa ja se käynnistettiin vuonna 30 ja siihen aikaan me todettiin, että ei noin isoa moottoria tarvita mihinkään, vähänpä he tiesivät tulevista vuosista ja se pienennettiin sitten 30 litraseksi eli 1830 kuutiotuumaa ja otettiin tuotantoon vuonna 32 ja läpäisi laivaston testit vuonna 1933. Sen verran tähän väliin vielä, että tämän jälkeen ei tehty sitä junior-moottoria, vaan se syntyi niin kuin samaa tahtia ja läpäisi vuonna 1933 samoin myöskin noin Yhdysvaltain laivaston testit. Sehän oli merkittävästi pienempi, 1535 kuutiotuumaa, mutta 14 sylinterinen niin kuin tämäkin. No, sitä tehtiin, niin eri versioina tehdas itse ilmoittaa tällä hetkellä tuotantomääräksi huikeat 173 618 kappaletta, mutta ei tiedetä, että laskeeko ne mukaan noin Ruotsissa ilman lisenssiä valmistetut 434 moottoria ja Australiassa lisenssinä valmistetut 1000 moottoria, josta 130 varaosina. Mutta joka tapauksessa tuo luku on niin kuin aika merkittävä. Moottori osoittautui luotettavaksi ja
sen suositeltu peruskorjausväli oli aluksi 300 tuntia, joka pitikin kutinsa aika hyvin hävittäjälentokoneen moottorina, mutta sitten kuljetuskoneissa niin 1000 tai 1200 tuntia saatettiin. Niillä lennettiin paljon pienemmillä tehoilla ja tasaisemmin kuin hävittäjälentokoneissa. Missä koneissa? Okei, monimoottorin koneissa. Joo, siis se siis suurin asennusväli, tai suuri asennuskohde on P24 Liberator, johon meni aina 4 moottoria kerralla. Ja sitten kolmonen on seuraavana kakkosena. Mutta sitä laitettiin myöskin Wellingtoniin ja Australiassa Beaufortin tilalle. Et siinä mielessä niin taas kierryttiin ympäri, kun myrskyyn Taurus-moottori korvattiin Twin Waspilla, niin australialaiset korvasi myöskin Beaufortin Tauruksen Twin Waspilla. Joo, se oli susi se Taurus. No, nämä tyypillisimmät versiot C3 ja C4, niillä oli kaikkiaan 17 alaversiota. Ja tuosta tyypistä voi lukea, että tuo S3 tuossa ensinnäkin, niin se tarkoittaa, niin kuin, mille määräkorkeudelle se on ahdettu. Se ei ole suoraan mitään niin kuin lukukelpoista, vaan se on kertoo vain erilaiset ahtimen määräkorkeudet. Ja sitten tuo C3 kertoo tavallaan, että minkälainen peruskonstruktio siellä on, monen polven konstruktio on. C3 oli yksi vaihteinen ahdin ja C4 kaksi vaihteinen ahdin, ja se oli yksi suurin ero. Ja G-kirjain kertoo tuolla perässä, että siellä on potkurivaihde siellä. Projektihan laittoi sen G-kirjaimen tuohon R:n eteen, että mutta yllättävää oli sitten tuo myrskyprojektin yhteensä, huomattiin, että tuo SC3-G ja S1C3G on käytännössä yksi ja sama moottori. Että erona oli polttoaineoktaaniluku ja sytytysennakko, ja nämä molemmat niin kuin ihan ei ole mitään fyysisiä oikeasti syitä. Niin menee vain säätämällä. Säätämällä menee ainoastaan, ja tietysti pitää sitä oikeaa polttoainetta olla siellä niin tankissa. Ja se antaa 1200 hevosvoimaa niin johonkin 1800 metriin asti, ja sen jälkeen se alkaa tippua se teho. Ja sitten tämä 27 oktaaninen antaa 1050 englannin hevosvoimaa tuonne jonnekin 3 kilometrin yläpuolelle. Et se ei niinku anna, se on niinku semmoinen hyvin pieni alue, minkä se 100 oktaaninen polttoaine tuo siinä lisää. Et suurempi merkitys sitten oli, tässä on noita eri versioita pantu samalle kaaviolle, että ja sitten näkee sen, että kun saadaan toinen vaihde siihen ahtimeen, niin sitten saadaan korkealle lisää tehoa, ja sitä suomalaisetkin havitteli, eli toi S3C4 oli se, mitä valtion lentokonetehas toivoi saavansa, mutta niitä ei sitten yhtään saatu Suomeen, yhtään kappaletta sellaista moottoria. Se löytyy tuolta myrskyn papereista. Ja sitten mietittiin sitä double waspia myöskin keulalle, mutta sitten myrsky olisikin ollut ihan joku toinen kone. Ruotsista niin hailimme selvästi tuo J22 keulalla, ajoikin sitä 100 oktaanisella polttoaineella, että se antoi matalalla vähän lisää nopeutta ja nousukykyä, mutta niin kuin näkyy, niin aika tarkasti ne menee sitten tuohon samaan kuiluun, niin kun alkaa kilometrejä tulla lisää. Oma tarinansa olisi sitten noissa ahdetuissa versioissa, eli australialaiset kokeilivat, ja sitten amerikkalaisethan laittoivat tuohon P43 Lanceriin niin tästä moottorista ahdetun versio, ja se oli aika vikkillä korkealla se kone verrattuna niin kaikkiin muihin tarjolla olleisiin konevaihtoehtoihin verrattuna. No justiin tuossa sanoinkin, että suuri asennuskohde niin oli Liberator, että paljon meni myöskin tuohon DC3 tai C47 C53. Yli 3000 konetta oli näitä Catalina-lentoveneitä, jotka myöskin olivat Twin Wasp-moottorina. Australiassa DAPin valmistava Beaufortti, niin siinä 700 konetta sai Twin Waspit. Lowstar, meillä on tuolla hallissakin, niin on varustettu yllättävän niin kuin pieni kone varustettuna 2 tehokkaalla moottorilla, se on ollut varmaan hyvä meniä. Sitten Maryland pommikone, 2
moottorinen ja yllättäen sitten myöskin Vickers Wellingtonin yksi versio varustettu TwinWaspeilla. Noihin meni jo yli 100 000 TwinWaspia ensiasunnusmoottoreina, jotenka yksimoottoriset koneet ovat sitten näin monimoottoristen verralla niin kuin tietynlainen kuriositeetti. No tässä kirjassa niin noi koneet esitellään ensilentonsa päivämäärän mukaisessa järjestyksessä käyttäen Yhdysvaltain armeijan ja laivaston mallimerkintää niiden osalta, joilla se on. Eli eihän se tietenkään Ruotsiin ollut menossa, niin Vanguard, niin P66, vaan se oli, oliko se nyt sitten UT-48 se versio, ja tuo Vanguardkin taisi tulla vasta sitten, kun se sai tuo P66 nimityksi. Eli ekana lensi Seversky ja voitti Yhdysvaltain armeijan hävittäjäkilpailun, ja sitten Seversky yhteydessä mä yhden sivun verran kerron myöskin rekkiäinen RE2-tonnisesta, joka on hyvin samannäköinen, niin samannäköinen, että sillä täytyy olla jotain tekemistä, ja niillähän sitten löytyy yhteiset juuret tuolla italialaiskoneella, ja yllättäen Ruotsi sitten hankki myöskin näitä rekkiäineitä itselleen, kun yritti epätoivoisesti ympäri maailmaa saada kalustoa. Curtiss P36 oli sitten seuraava, ja sehän oikeastaan varsinaisesti tuli siihen Yhdysvaltain armeijan ilmavoimien hävittäjäkoneeksi. Severskyjä valmistettiin 76 kappaletta tuossa muodossa, ja 77 koneyksilöstä tehtiin sitten XP41, joka johti tuohon lanseriin. No sitten seuraava on Grumman F4F, joka hävisi taas meille tutulle Brewsterille tuon laivaston hävittäjäkilpailu, mutta siinä kävi vähän samalla tavalla, eli Brewsterilta tilattiin 54 ja Grummaneita sitten seuraavaksi aika paljon enemmän. Eli siinä oli varmaan niin kuin molemmilla sekä laivastolla että armeijalla vähän tarkoitus hätyttää niin kuin luottotoimittajia, että on täällä maailmassa muitakin lentokonevalmistajia kuin Curtiss ja Grumman. Seuraavana pääsee tosiaan Vanguard oli seuraava. Ruotsi ilmavoimat tilasi sitä koneetta 144 kappaletta eikä saanut koskaan yhtään. Ja sitten Republic P43, joka oikeastaan on aika lähellä tuota Severskyä. Eli Seversky vaihtoi nimensä Republikiksi ja tuote on aika tavalla samaan näköinenkin. Mutta se oli niin kuin välttämätön. Voi tultuun sanomaan, että välttämätön askel, jotta saatiin sitten aikanaan Thunderbolt kehitettyä. Myrsky on sitten aika, eli nämä hätähävittäjät, niin kuin ihan selvästi niin kuin erottu omaksi faasikseen täällä, eli ne on suhteellisen myöhään ensilentonsa lentänyt. Eli Myrsky ekana, sitten Boomerang tokana, mutta siitä tehtiin monta eri versiota, osa vain prototyyppiasteelle päätyneitä, ja sitten Ruotsin J22. Ja Boomerang näistä kolmesta viimeisestä niin ensimmäisenä ehti palveluskäyttöön. Niillä oli kova kyky australialaisilla niin kuin panna tuotantoon, kun sehän ei ollut ihan puhas niin kuin puhtaalta pöydältä lähtenyt konstruktio, vaan siinä oli Harvardin lyhennetty siipi. Voiko heittää väliin tuon ruotsalainen kone, jossa on huomi ja työntävä moottori, onko se myöskin? Ei, se on. Siinähän on DP605, eli Messerschmittin moottori. Ja sitten myöhemminhän siihen laitettiin toisen versioon vielä suihkumoottori. Okay. Ne on nätisti nyt siellä Linköpingissä sillä tavalla, että siinä on molemmat koneet nokat vastakkain ja sitten on erikseen ne moottorit vielä näytillä. Kävin siellä kesällä. Noi koneiden kehitys- ja käyttöhistoria käydään niin kuin olennaiselta osiltaan läpi. Yritetty myöskin luetella, että mistä museoista niitä löytyy. Erityistä huomiota on kiinnitetty koelentolausuntoihin, jotta selviäisi, että kuinka hyvä kone oli kysymykset. Että kyllähän tässä pikkusen tällaista niin kuin myrsky vastaa muu maailma vertailua, niin kuitenkin on periaatteessa ilmassa. No ekana Seversky. Ensilennon päivämäärää ei tiedetä. Ja tosiaan 77 koneen tilausosta 76 toimitettiin ja 77 tehtiin XP41.
Ruotsi tilasi 120 konetta kolmella tilauksella ja se sai kaksi niistä tilauksista. Ensimmäinen tuli Trondheimiin, toi 15 konetta ja toinen Petsamoon 45 konetta. Ja josta jälkimmäistä niin 60 satsia ei koskaan toimitettu Ruotsiin. Syynä saattoi olla saksalaisten kauttakulkuoikeuden myöntäminen tai sitten ihan tämä yleinen asenteen vientikielto, joka tuli voimaan 2.7.1940. No ne meni sitten Yhdysvaltain ilmavoimille ja niistä 45 päättyi Filippiineille. Ja tuossa on erittäin harvinainen kuva. Siinä on Filippiineillä oleva P-35A, jolla on Yhdysvaltain pyrstömerkintä ja Trey Crooner osoittamassa, että näin ihan oikeasti kävi, mutta tuossa on vähän hienompi kuva jossakin niin Roksenjärven kohdalla Severski-pari ilmassa. 3-1 paikkasta ja sitten tästä oli se kaksipaikkainen versio, niin yksi sellainen kaksipaikkainen versio on säästynyt ilmailumuseoihin maailmalla vain. Eli lähinhän Linköpingissä. Ruotsihan kanssa oli tilannut näitä 62 kappaletta näitä kaksipaikkaisia, mutta sai vain kaksi. Ja niistä ei ole kumpikaan säilynyt. Toinen sai luovuttaa moottorin niin tuohon J22 toiseen prototyyppiin ja toinen otettiin tästä J9, eli tästä yksipaikkaisesta hävittäjästä. No sitten Curtis Hawk P36-75A haukki ja sitten Ranskassa mallimerkintä H75-C1, jossa tuo C1 tarkoittaa, että se on yksipaikkainen kone, hävittäjäkone, chasse. Ja sitten englantilaiset käytti Mohawkia. Sitähän käytettiin kansainyhteisön maissa. Hävisi tosiaan tuon ensimmäisen hävittäjäkilpailun Severskille, mutta sai sitten siinä yhteydessä lohdutuspalkintona niin kuin 3 prototyypin tilausta ja sitten myöhemmin 210 koneen tilauksen. Ja niistä 180 meni mallimerkinnällä P35A ja 36A ja 30 kappaletta P36C. Sitten Ranska hädässään se tilasi tätä konetta 620 kappaletta ja sai tiettävästi 414, eli kaikki ne ehtineet. No, noissa luvuista ei tule nyt 620, kun noita laskee yhteen, mutta tämä on niin kuin ihan normaalia ilmailuhistoriassa. Että 229 konetta päätyi Britteihin ja niitä sitten jaettiin muun muassa Intiaan ja muuallekin kansainyhteisön maihin. Ja kun sitten Ranska aikanaan antautui Saksalle, niin jäljellä oli 231 konetta, josta suuri osa päättyi Marokkoon ja 45 jäi Saksan sotasaaliiksi. Niistähän osa päätyi sitten Suomeen. Suomeen tuli 44 konetta, mutta niistä 13 oli Norjaan tilattu. Eli Norja tilasi 24 kappaletta ensin ja sitten 36 kappaletta myöhemmin, jossa oli Wrightin moottori. Ja näistä 24, siellä oli ilmeisesti jo noita muita, tuon mukaan 19 oli toimitettu ja niistä 7 oli koottu Saksan valtaisia. Jostahan Suomen lähetyskoneesta sanotaan, että ne löytyvät Oslon satamasta pakkauslaatikoissa ja se saattaa niin kuin hyvin pitää paikkaansakin. Millä päivällä ne tuli Suomeen? Niitä alkoi tulla jo syksyllä 40. Joo, hyvin aikaisin. Mutta ne todennäköisesti ne kuskattiin ensiksi Saksaan ja niihin laitettiin muun muassa niin saksalainen radio ja saksalainen happilaite. Sitten nuo A8 meni tuonne Little Norwayhin, missä norjalaisista koulutettiin pohjoisessa Kanadassa, niin hävittäjälentäjiä ja sitä käytettiin tuommoista P-36G. Ja tosiaan Suomeen 44 ja ilmavoittoja saatiin Ranskassa 230 varmaa ja 81 todennäköistä uskoo ken lystää. Havaijilla saatiin Zero-hävittäjästä 2 ilmavoittoa P36 ja Suomessa niin ilmoitettu määrä on 190. Jälleen kerran niin tässä kohtaa voi sanoa, että uskoo ken tahtoo, että nämä ovat vain näkemyksiä välttämättä. Vihollinen ei sitä konetta ole menettänyt ollenkaan, minkä ammuttu alas, vaan se on sitten päässyt sitten kuitenkin kentälleen.
Siinä tuota Pearl Harbor filmissä taitaa olla joku oikea. Täytyy siis joitakin oikeita koneita olla, mutta siellä on paljon P40, jotka on vaan tämmöisiä mokappeja. Siinä ei muistaakseni P36 niin esiinny missään. Joku oikea. Ja oli siinä varmaan oikeitakin koneita. Kyllä ne tuolta, kun googlettaa, niin löytää sitä tiedon. Mutta niitä, ja Tora leffossa oli kanssa. Siinähän niitä hajoaa, niitä P40 ja paljastuu semmoinen tota, no, niin runkokehikko sieltä rungon sisältä. Tässä oli jotain. Moottorin tilalla pelkkä teräs. Joo. Se oli palaankin. Joo. Moottori oli hävinnyt koko ajan. Mutta siinä Havaijilla on P36 lentämässä. Että tota, ja sitten tuo on SA-kuva toi, eli Curtis Hawke ollaan vaihtamassa. Muistaakseni Lappeenrannassa moottoriin. Että tota. Kyllähän näitä meiltäkin löytyy jonkun verran kuvaa puolta. No sitten Wildcat. Oikeastaan niin kuin voi sanoa, että Wildcat on vasta F4. Siihen asti se ei ollut Wildcat. Ja sitten Englantiin viedyt koneet oli Martlettejä. Se tosiaan hävisi laivaston tilauksen Prevesterille, mutta Prevesterille tähän tilattiin vain 54 koneetta ja sitten vähän lisää myöhemmin, mutta siirryttiin sitten Grummaniin ja tilattiin Grummanilta 78 konetta operatiivisiin kokeisiin, koska ilmeisesti yritettiin jotain hygieniaa pitää yllä, kun oli kuitenkin päädytty Prevesterin koneisiin ja sitten myöhemmin 208 lisää. Ja nämä olivat niitä F3, tai ei joidenkin lähteiden mukaan, niin saisi kutsua Wildcatiksi. F4 tuli sitten taitettavat siivet ja niitä tilattiin TwinWasp-moottorilla, niin 1169 konetta. Kuninkaallisen laivastolle päätyi melkein 1000 konetta ja jonkun verran näitä FM2-versioita, jotka saivat sitten nimen Wildcat 6, koska Yhdysvallat ja Iso-Britannia yhtenäisti näin lentokoneiden nimiasiat tuolla sodan loppupuolella. Suuri osa noista Wildcateista niin varustettiin Cyclone-moottorilla, joten tämä Winbus-moottoriversio on niin kuin selkeä vähemmistö. Ja suuri osa valmistettiin noilla FM1 ja FM2 niistä. Tuossa näkyy tuossa kuvassa, demonstroidaan kuinka 5 niin kuin F4 sopii siihen tilaan, mihin 2 F3, eli kiinteisiin pistekoneetta. Näitähän näkyy ilmailunäytöksissä tuolla Englannissakin, mutta ne on valitettavasti noita FM-versioita, eli tuota, yhdestä laivaston museosta löytyy staattinen museokappale, jossa on TwinWasp-moottorikeulaa täällä Euroopan puolella, eli tuota, niissä on Cyclonet keulalla noissa lentävissä yksilöissä. Täytyy tunnustaa, että tietämättömyyttä, niin en pysty arvioimaan näitä moottoreita, mutta mä kävin pari viikkoa sitten siellä Interfilin kannella, siellä joku näistä on. Joo. Se on siellä alhaalla takana. Ja itse asiassa niin Wildcatissa on kohtuu helppo tunnistaa tuo moottori, eli tuo nakarengas kapenee WinWaspilla, kun se on läpimitaltaan niin paljon pienempi se moottori. Ja sitten se niin kuin tuossa säilyy niin kuin leveämpänä tavallaan tuonne eteen asti toi. Ja se todennäköisesti tuo nakarengas on vähän lyhyempikin siinä yksivisellä niin tuota moottorilla kuin kaksivisellä TwinWaspilla. Siinä näkyy veti kuvissa. Joo, se, näitä, kun olen katsellut näitä kuvia, niin on. Joskus näkee niin kuin ihan väärääkin versiota, että väitetään koneen olevan. Ja sitten tosiaan, niin tuossa kun se myöhemmin vertailussa, niin tästä konetyypistä on tietoa siitä, miten nuo jäähdytyskidukset vaikuttivat nopeuteen, ja siinä on kyllä dramaattinen merkitys, kun ne kidukset avaa. Meillä myrskyssähän kidukset liikkuu pituussuunnassa, eikä aiheuta lisää vastusta auetessa. Suomalainen innovaatio äkkiseltään, mutta papereiden mukaan niin se kopioitiin Junkers 88, jossa kyllä kidukset avautuu näin leveälle, mutta ilmeisesti se liikuttelumekanismi kopioitiin. Ei sitä ideaa, että miten ne avautuu. No sitten tuo Vultee 48, eli P66 Vanguard. Talvisodan alla ensilento. Se oli aivan private venture-projekti. Ainoa asiakas oli Ruotsin ilmavoimat 144 koneen tilauksella. Ja
koneet päätyi Kiinaan sitten lopulta, kun ennen Ruotsiin päätynyt. Tuossa koneyksilössä näkyy, että siellä prototyypissä on Ray Kruunor ja siellä on ruotsalaisia ostajia tutustumassa niin ensimmäisiin koneisiin, mutta tuotakaan konetta ei koskaan niin Ruotsiin saatu. Ja ei tehnyt kuin sen 144 koneen sarjan valmiiksi ja saivat vahvistuksen, että Ruotsiin näitä ei saa toimittaa ja ne meni sitten tuonne Yhdysvaltain ilmavoimille ja ne päätyi sitten Kiinaan ja eivät pärjänneet siellä Japanin maavoimien hävittäjäkoneille ja korotti aika nopeasti P-40 kalustolla yhtään, ei ole säilynyt mihinkään museoon. Ja sitten on tämä lanseri. Se on niinku niin ja sitten se toisaalta se on niinku P35 ja sitten näyttää vähän Thunderboltiltakin. Thunderboltti on nimenomaan tämä ohjaamon takana oleva kate, josta se sai, Thunderboltti sai sen lempinimen Razor Black, eli se on niinku todella terävä tämä, jos katsoo vaikka myrskyyn tulossa olevaan, se on pyöreä, niin tässä oli terävä metallista erilaisia kuvaneerista, niin. No se oli, tässä oli turboa ahdettu moottori ja ensiksi tehtiin 13 tämmöisen service test -konetta, tuo Y tarkoittaa service test -konetta. Eli se on niin kuin tavallaan koekone, esisarjakone, meillä puhuttaisiin ehkä Saksassahan oli nämä nollaversiot yleensä, niin tämmöisiä esisarjakoneita. Ja ei sitä alun perin ollut tarkoitus tehdä varmaan niin kuin yhtään kuin noin 13, mutta tuo Thunderboltin kehitys viivästyi ja sen halusivat pitää tehtaan käynnissä, niin tilasivat sieltä koneita. Ensin 54 ja sitten 80 ja sitten 125 konetta. Ja Yhdysvaltain armeija ilmavoimat korvasi noilla P35 harjoituskäytössä ja Yhdysvaltain mantereilla olevissa tukikohdissa ja sitten niitä meni Kiinalle. Ja voi nyt pitää tietynlaisena välttämättömänä kehitysvaiheena niin Thunderboltin kannalta. Kuriositeetti yhtään ei ole säilynyt yhtään mihinkään. Tätäkään ei ole ilmailumuseoissa. Myrsky, tähän me tunnetaan kaikkein parhaiten. Jouluaattona 41 ensilento. Ja sitten pian tammikuussa saatiin tietää, että moottoreitakin saa Saksasta ostaa. Ja sitten keväällä 42, tämän kesän kynnyksellä 42 tilattiin kolmen koneen koesarja ja elokuussa sitten 47 koneen suursarja. Ja koesarja valmistui kesällä 43 ja suursarja sitten jouluaatoaattona 43, niin tuo MY5 ja sitten helmikuun alussa MY6 ja loput koneet aika rankasti myöhemmin. Ja ne sitten lopulta meni, ne oli tarkoitettu hävittäjälentolaivoille 26, mutta sinne ne ei menneet. Ne meni sitten tiedustelulentolaivoille 12 ja 16 ja tavallaan nämä kaikki hätähävittäjät sai niin oikeasti niin muissakin maissa samaan kohtaloon, että ei ne hävittäjälentokoneena sitten palvelleet boomerangit eikä toi I-22-kaan, vaan erilaisia tiedustelutehtäviä niille enemmänkin tuli. Kaksi viholliskoneen vaurioitusta ilman omia tappioita niin on kuitenkin aika paljon enemmän kuin bumerangilla ja I-22 saatiin, kun niillä ei saatu mitään aikaiseksi, eikä vulteillakaan tiettävästi saatu, eikä Republic-lanserillekaan ole kirjattu ainakaan kirjallisuudessa niin ilmavoittoja. Mutta käyttö sitten päättyi 47, että kyllähän nuo naapurimaat ja Australiakin käytti noita koneitaan niin 50-luvun alkuun saakka noin suurin piirtein. Tuossa muuten sain 5 uutta myrskykuvaa, niin ne on nyt tässä kirjassa, koska mihinkään myrskyjulkaisuun ei ole mitenkään päässeet, koska niitä ei enää tule ja ne ei käsittele historiaa, vaan entisöintiä. Laitoin ne sitten tähän kirjaan, eli yksi oli sukulaisessa kansiosta skannannut aika paljon lentokuvia, niissä oli 5 näitä myrskykuvia. Näkee, mistä tilanteesta ne on otettu. Ne on samasta tilanteesta kuin meidän aikaisemmat kuvat on olleet, mutta ovat kuitenkin niin kuin eri kuvia. Ja otin tämän kuvan sen takia, kun juuri tällaista kuvaa ei aikaisemmin ole ollut.
ollut tuota, on Mensuvaarassa otettu luultavasti 9. päivä elokuuta MY13. Siitä on myöskin toinen ilmakuva nyt siitä räimiä siitä kentää yli. Niin. Pikkusen eri ase siinä kuvassa. No sitten Bumerang, joka tavallaan oli nyt sitten se portinvartija tämän kirjan syntymiseen, koska siitä ei ole löytää tietoja kauheasti. Mä olin aikaisemmin kirjoittanut lähinnä niin kuin Wikipedian pohjalta ja joku teos mulla sitten kuitenkin oli niin näitä juttuja. Mutta tosiaan niin kuin se oikeastaan se kamaluus paljastui, että nämä joutui heräämään vuonna 1935 siihen, että Yuma-Tsuka, että me saada mistään mitään niin kuin järkevää, jos ei ruveta itse tekemään. Ja rupesivat valmistamaan Harvardia lisenssillä, eli Virravei-nimellä. Ja sitten tämä kehitettiin sitä Virraveistä. Ensin lento vasta 29.5.42 ja 250 kappaletta valmistettiin usealla eri tilauksella. Maataistelukone oli lähinnä se. Tässä oli vahva aseistus, siellä oli 20 millin tykki molemmissa siivissä ja sitten vielä kiväärikaliberinen konekivääri. Mutta tietyllä tavalla ajateltua myrskyn aseistus oli kaikkien vahvin, että rungossa neljä raskasta konekivääriä suoraan eteenpäin ampumassa. No tuo kuvaama otin tämän 14A-koneen. Siinä on Twin Pass varustettuna turboahtimella, eli ahdin on sijoitettu tuonne ohjaamon takapuolelle, oikealle kyljelle. Ja sitten taas toisella kyljellä on semmoinen pikkulainen mukkura, missä se ilma menee sinne moottorille. Se tässä pakokaasut tulee taaksepäin. Eli jäi vain yhteen kappaleen. Siinä oli vielä semmoinenkin, että niiden piti itse asiassa turboahtaa niin R2000-moottori, eli ne porasi 5 näitä Twin Waspeja niin isommaksi, kun ne eivät odottivat Yhdysvalloista, että sieltä tulisi niitä R2000-moottoreita, niin ne ominpäin porasivat isompaan niin tilavuuteen, mutta siinä tuli voiteluongelmia. Yksikään niistä moottoreista ei lentänyt koskaan. Ja siihen oli suunniteltu niin moottori eteen tuuletin, vähän niin kuin Pockefull 190 ja vähän niin kuin myrskyssäkin on lisätuuletusta laitettu ja se osoittautui todella hyväksi ratkaisuksi, mutta liian myöhään, eli ne oli alkanut saada jo parempia hävittäjiä Englannista, Spitfireä ja Amerikasta P40 ja Aerocopria ja tämä oli niin kuin rankasti hitain kone, että oli alle 500 kilometriä tunnissa huippunopeus, niin nämä sitten siirrettiin maataistelutehtäviin, eikä noita korkean ilmanalan niin jutuista kauheasti kiinnostuttu. Ja viimeisenä sitten tosiaan ensilensi naapurin I-2, ja tosiaan niin kuin sanoin, niin prototyyppiin otettiin moottorit, niin Severskyistä, toinen yksipaikkaisesta ja toinen kaksipaikkaisesta. Ja 200 kappaletta valmistettiin ja 150 niistä oli varustettu Saksan sotasallisvaroilla. 115 konetta moottoria ostettiin Saksan sotasallisvarastosta ja 113 päätyi näihin I-22 ja kaksi päätyi sitten P-18 heidän oman pommikoneen viritelmänsä prototyyppiin, joka tuhoutui sitten aika nopeasti. Näillä lennettiin peräti 84 000 tuntia, että se on aika paljon enemmän kuin myrskyyn 3000 tuntia. Mutta että molemmat prototyypit meni vähän niin kuin myrskyn tapaan niin onnettomuuksissa. Molemmat koelentäjät kuolivat. Ja 67 konetta tuhoutui niin kuin sitten käytön aikana erilaisiin. Ja sieltä tehtiin muistaakseni 17 laskuvarjohyppyäkin, niin kun myrskystä on vain yksi onnistunut laskuvarjohyppy. Maalikkomainen kysymys, että kun Saksan kautta tuli niitä moottoreita, niin mikä niiden laatu? Kyllä. Joo, siis aika hyvä on ilmeisesti se laatu ollut, koska nämä läpäiset, ne meni kunnostukseen niin Ruotsissakin, niin kuin ne meilläkin meni. Ja ne oli aika nopea se prosessi, millä ne päätyi sitten sinne linjalle. Ruotsalaisilla oli vaikeuksia sen lisenssit tämän moottorin valmistuksessa ja se on niin hyvä, että se urbaani legenda on, että myrskyssä oli ruotsalaisvalmistainen Twin Waspi, niin se on mahdoton, koska ensimmäinen ruotsalainen
FinVast-moottori lensi vasta vuoden 1945 puolella, jolloin viimeinenkin myrsky oli luovutettu jo. Se ei ole mitenkään mahdollista. Miten FinVastin valmistus? Tehtiinkö niitä Euroopassa missään? Ei missään muualla kuin Ruotsissa tiettävästi tehty. Siis varasti sen? Kyllä. Joo. Ne otti moottorin ja purki. Ihan luvattu. Oliko myöhemminkään sanktio? Luultavasti ne maksoivat ne lisenssimaksut myöhemmin. Kyllähän mekin oltiin niin Blenheim-lisenssimaksut, ja sen takia kaksi konetta, niin päätettiin säästää niitä lisenssimaksuja, niin ne korjattiin. Niin pantiin valmistuslaatta sitä muuttaa. Yes. Muu ei selitä, että otetaan niin kuin kaikki pahimmassa kunnossa oleva raata pihalta korjauksen pois. Yliterän näköisenä tulee ulos. Joo. Näitä on kolme jäljellä, ja sitten yhdestä ollaan tekemässä lentokuntosta, toi vähän väärin toi. Yhdestä ollaan tekemässä. Mä kävin kesällä Linköpingissä ja Janne järjesti sellaisen niin museojohtajan kautta, että kun mä menin kello 10, kävelin sisään jonossa sinne, kun museo aukesi, niin siellä oli intendentti odottamassa, Juhan Sammar, ja otti, niin kun näki, että mulla oli täällä laatta, ja otti mut sieltä kassan ohi. Lähdettiin menemään, niin mä kuvasin ensimmäisenä hän kuvata, niin tämä Severskin ohjaamo, siellä oli tikkaat valmiina ja kuomo auki, ja sitten käytiin tämä J22 kuvaamassa. Sen verran siinä tapahtui niin kuin hyvää, että Tomeran herkkyysasetus oli 1000 asaa, ja se on niin kuin justiinsa se viimeinen, jolla tulee kunnon kuvia, ja sen jälkeen sormi kävi nappulaan jossakin vaiheessa, ja se oli seuraavaksi 5000 asaa, ja niillä kaikilla muilla kuvilla sen jälkeen ei tee yhtään mitään. Mutta se oli ainoa niin kuin käynnin tarkoitus siellä. Eli yksi yö oltiin Linköpingissä ja kaksi yötä laivalla. Eiköhän sinne ilmailumuseen yhdistys tee. Siellä on se näyttely uusittu, että siinä on niin kuin ihan syytäkin lähteä käymään. Että siellä on koneet aivan eri järjestyksessä kuin mitä ne on ennen olleet. No tuossa kirjassa vertailua, niin käyttötarkoituksessa, nämähän on käyttötarkoitukselta erilaisia koneita, että vahvimmin niin kuin tämä ruotsalainen ja suomalainen kone niin kuin poikkeaa noista, ne on niin kuin suurella tankkauksella varustettu, ja niin kuin voisi ajatella, että laivastohävintäjä esimerkiksi on, tai Yhdysvalloissa tai Australiassa, pitkät välimatkat, kauheat tankkaukset koneissa, ja sitten on huonoja nousijoita, kun taas Myrsky ja J22 on hyviä nousijoita, eli noin paikkapuolustuskoneita. Aseistuksesta vertailua. Näissä myöhemmin rakennetuissa koneissa oli parempi aseistus, raskaampi aseistus kuin on varhaisemmissa. Ja myöhemmin rakennetut koneet oli noin 100 kilometriä tunnissa nopeampi vielä, että jotain siinä tapahtui kehitystä välillä 100 vuosina. Rakenne, laskutelinen moottori, työntövoiman parannuskeinot ja vastuksen vähentämiskeinot, ja dataa löytyy myöskin laatikosta. Vertailutaulukosta. Ja sitten noista alatyyppeistä Twin Waspin, niin se tosiaan se Twin Wasp Junior oli merkittävä. Ja mä lyhyesti esittelin tuossa kirjassa kaikki ne, sillä moottorityyppillä varustettu hävittäjälentokone, riippumatta siitä, että pääsikö ne varsinaisesti tuotantoon vai oliko ne vain prototyyppiasteelle päätyneitä koneita. Ja tosiaan Australialaiset laskee aika paljon tuon suuremman R2000-moottorin varaa, mutta sitten ei yksikään lentänyt niistä koneista. Mutta R2000 tuli DC-4 vastaavan kuljetuskoneen versio. Sitä käytettiin Douglas Super DC-3 ja sitten De Havilland Canada Caribous. Ja sitten on vielä yksi versio, eli R2180E FinVasp, ja se on vain yhden lentokonetyypin moottori, eli tuon ruotsalaisen Saab Scandia, eli näköinen kone, jossa on nokkapyörä, ja joista yksi kappale löytyy Brasiliasta ilmailumuseosta. Ja sitten yhden helikopterin, prototyypissä tuo moottori. Eli sodan jälkeen. Joo. Kelpas vielä Karibuukin sodan jälkeen. Kyllä. Kyllä. Ei ollut vielä niin vahvasti potkuriturbiini lyönyt läpi. Niin. No tuossa on noin tärkeät tiedot, ISBN-numerot ja kovakantinen kirja. Tässä on sitä vähän heilutellutkin. Ja 150 sivua, paljon kuvia, ja se
selittää tuon kirjan hinnan. Värikuvia on paljon. Ja mun tietääkseni se pitäisi löytää tuosta myyntipöydältä 40, mutta mä en ole ihan varma, kun Mikkonen hinnoittelee eikä minä, niin onko se näin, mutta 40 tai 45 euroa pöydältä ja muille. Ei ole vielä sen verran täällä, että kerkii saada. Mä oon kyllä tänään täällä, mä pyörittämässä tätä Teamsia, niin on koko päivän oltava täällä, oli kunto mikä hyvänsä. Palaan asiat. Mutta kiitos ja nyt jos on kysymyksiä, niin mä voin yrittää vastata niihin, mitä ei mihin en aikaisemmin ole tuolla vahvistettiin, että näkyy ja kuuluu etäilijöillä. Joo, hyvä.